Mä oon Edward Walls Lappeenrannasta. Marraskuun 24. päivä ottelen Mikael Korobkovia vastaan. Tulin 8-vuotiaana Norsulun rannikosta Suomeen. Ihmisenä mä oon rehellinen, mukava ja intohimoinen. No, vapauttelijana mä oon monipuolinen, luova ja taitava ottelija. Mä osaan löytää niin vaikeissakin tilanteista niin sitä keinoa tavallaan helpottaa sitä matsin kulkua. Urheilijana kautta vapaa-ottelijana, niin totta kai mun tavoitteena on päästä sinne huipulle mittaamaan, että kuinka hyvä mä oon ja mittaamaan taitojani maailman parhaita vastaan. Vapaa-ottelussa kaunista on se, että se on niin rehellistä. Ja mun mielestä se on ainut laji, joka ei oikein valehtele. Jos matsi menee kutakuinkin jostain syystä sinne päin tai tänne päin, niin siinä on aina joku syy. Ja sitä syytä voi ainoastaan löytää, kun katsoo itsensä peilistä. Ottelijana Korobkov on, miten se voisi sanoa, outo. Mitä mä oon nyt sitä opiskellut, niin se on ollut jotenkin tosi helppoa sanoa muista ottelijoista niin tavallaan suoraan, että missä ne on hyviä, tai silleen, että mitä ne yrittää hakea ja miten sitä saa manipuloitua silleen, että heidän ajatukset muuttuu. Että ne ei enää pysykään siinä gameplanissa. Mutta sitten Korobkov on vähän semmoinen kaveri, että tuntuu, että se ottelee vähän silleen upporikasta rutiköyhää ja toivoo parasta. Että sillä voi olla silti vaikea päivä tulossa, koska upporikas rutiköyhä ei oikein toimi minun vastaan. Mä tuun voittamaan matsin, koska mä oon vaan parempi. Siis mä oon parempi joka osa-alueella. Vaikka kaverin paini ja kokemusstatsit näyttää aika silleen vakuuttavalta, mutta onneksi tää ei ole mikään painimatsi, vaan tää on vapaaottelu. Matsi tulee päättymään oikeastaan kahdella tavalla. Joko se, että se ensimmäisen erän jälkeen panikoi siihen mun ensimmäiseen etukäteen, mitä mä heitän. Sitten tulee niitä epätoivoisia alasviennin yrityksiä. Siinä kohtaa, kun se huomaa, että ne ei oikein onnistunut, mutta se alkaa menee oikeastaan sinne omalle puolelle. Jos mä pääsen siihen flowhon, siinä tulee olla aika huono päivä. Se joko loppuu ekassa tai sitten se on kokonainen kolme erää dominointi. Korobkov, welcome to Finland. I hope you're ready to fight, because I'm always ready to fight. Let's go. Ja rakkaat yleisöt ja fanit, niin tiedätte mitä sieltä tulee. Tuulimylly tekee Edwardia, lähdetään ottelemaan.